Moikka kaikille, tervetuloa tänne Wubu TVn pariin. Pitäis varmaan sanoa No Time Long See. Nimittäin mä en ole todella pitkä aikaa pelannut tätä Minecraftia. Ja tänään mä ajattelin pelata nimittäin Creative puolella. Mä oon täällä ihan mun omalla alueellani, mihin mä oon asettautunut tänne kylään, mutta mä aloin tekeä tänne tällaista uutta systeemiä. Ja mennään itse asiassa suoraan asiaan, nimittäin mä oon täällä jo etukäteis valmisteluja tehnyt, mutta nyt mä alan tekemään tänne tämmöstä portaikkoa. Eli kyseessä on siis tällainen SCP-paikka. Ja älkää kysykö, mistä idea tuli. Tuli vaan mieleen tällainen tehdä, ja tää on siis ihan mun omasta päästä. Et tässä on nyt otettu niinku sillä lailla oikeastaan niinku mitään mallia, vaan mä haluan tehdä ihan oman näköisen tästä näin. Ja pistetään tänne nytten tämmöset liikkuvat portaat. Mä käytän näissä nyt valkoista kvartsiblokkia ja sitten mä käytän stikipistonia. Sillä mä saan liikkeelle nää. Mä yritän tehdä tämmöset liikkuvat siis portaat. Tässä menee varmaan vähän aikaa, että mä saan tän mekanismin toimimaan. Pitää käyttää Okei, otetaan tuot valikosta vielä redstone dusti käyttöön tähän hommaan. Ja nyt pistetään sormet ristiin, että tää homma toimii. Yritetään saada liikkuvaksi nää. Noin. Okei, se liikkuu ainakin. Mahtavaa. Okei, mä jatkan tästä. Okei, mulla on pakko vähän nopeuttaa tätä videota, koska kukaan ei kestä katsoa, kun mä säädän näiden rappusten kanssa täällä näin, niin nopeutetaan vähän tätä näin. Ja tosiaan, SCP, jos ei se ole tuttu, niin hyvin paljon löytyy videoita siitä YouTubesta. On tehty paljon Minecraftissakin näitä SCP-paikkoja ja sitten myöskin totta kai Robloxistakin löytyy SCP-pelejä. Niin ja sitten tosiaan niin Minecraftista löytyy myöskin tällainen SCP-modi. Se on aika vaikuttavan näköinen, mutta mä ajattelin mennä tälle ihan perinteisesti kreatiivella. Katsotaan mitä mä saan aikaiseksi. Ja tosiaan nyt mä teen tällaista portaikkoa. Okei, nyt hidastetaan vähän vauhtia. Palataan takaisin. Mä näytän tosta alusta nyt, miltä näyttää. Eli tässä on nyt sisäänkäynti. Tää ei missään nimessä ole valmis. Täällä on staff only. Mä oletan, että mä oon nyt staffia. Täällä ei oo ketään muita. Mitä tähän nyt sanois? Ai niin joo, sori nää jouluvaatteet. Jäi vähän joulu päälle. Ei, mä en viittinyt vaihtaa mun hahmoa tässä välissä. Mutta tosiaan tuossa oli tämmönen valvontakoppi. Ja näin myöskään tuu jäämään tähän nämä SCP-tekstit, nämä on vaan tässä hetki aikaa. Ja tässä on tämmönen niin kuin hissin virkaa toimittava juttu, mutta muuten nyt löydy hissiä tästä, vaan mut löytyy nämä liikkuvat portaat. Tässä on tämmönen liikkuva ovi, se tuli varmaan selväksi. Ja sitten tässä on aikamoinen pudotus. Tosta kun vetäset, niin saat nyt noin portaat. Mahtavaa. Toimii hyvin. Sitä mä toivoinkin. Okei. Tää portaikko olisi nyt tässä, ja tää ei tietenkään ole tässä tää lopputulos. Okei, tästä rakennusprojektista tulee mielenkiintoista. Mä yritän tehdä tällaisen hälytysjärjestelmän nyt tähän. Joo, mä voin luvata, että ei kuulosta samalta kuin SCP:ssä. Ei sitä oikein pysty mitenkään matkimaan, mutta joka tapauksessa mä teen tänne tällaisen. Ja tähän tarvitaan redstone repeatereita ja noteblokkeja. Elikkä näitä useita, niin näistä se sitten syntyy. Okei, nyt mä tarviin tehdään tää kyltti, tehdään tänne tämmönen kun tää on ihan semmonen virallisen kuulonen, meni vähän väärin. Eli kirjoitetaan tänne näin, että Alpha Warhead, mitäs se olikaan, Detonation Room. Noin se taisi olla. Okei, pistetään vähän efektiä siihen. Noin. Okei, nyt mennään kuuntelemaan tää. God, mä oon vaikuttunut. Okei, niin kuin huomasitte, niin toi äskeinen ääni tossa hälytysjärjestelmässä ei ollut mitään SCP-liittyvääkään, mutta ei se mitään. Se kuitenkin yritti nyt jotenkin simuloida sitä, miltä se kuulostaisi tässä näin. Ja nyt mennään eteenpäin. Se joka tapauksessa toimi.
ja sä pystyt tekemään jonkinlaista musisointia tässäkin. Okei, mä jatkan tänne alemmas, mennään yhä syvemmälle. Mä oon kohta niin syvällä, että mä en pääse ylös. Okei, nää toimii vielä. Ai niin joo, mä laitoin tähän muuten tämmöset portaat siltä varalta, että jos näihin tulee joku ongelma, niin mä pääsen vielä ylöskin täältä näin. Mä oon tehnyt tänne alakertaa vähän valmisteluja, ja mä jatkan nyt tästä. Eli tosiaan, jos joku miettii, että mikä tila tää on, niin tää on tämmönen kafeteriatila. Tähän tulee ensin tämmönen käytävä, ja sit sen jälkeen mä teen tähän tämmösen kahvila-alueen. Mä joudun vähän laajentaa tätä vielä, ja laitetaan vähän tänne valoa. Noin. Okei. Tää olisi tässä. Nyt mä alan tekemään tänne näitä yksityiskohtia. Voi olla, että mä koristelen tätä vähän enempi vielä jossain kohdassa, mutta kunhan mä saisin ensin tän itse rakennelman tehty. Mä käytän väriteemana tätä samaa, eli mulla on siis tätä mustaa, valkoista ja sitten vähän tuommoista koristeellista blokkia, tosi keltaista. Mä varmaan vaihan muuten tähän vielä oranssia, koska tuossa SCP:ssä on sitä oranssia myöskin. Värit ei nyt varsinaisesti ole suoraa siitä niin, mutta tehdään vähän modernimpi, tästä laitetaan tolleen. Much better. Okei, hei. Tänne tulee noin ruokapöydät. Eli täällä voi nauttia ihanista aterioista. Katsotaan, mitä laitetaan tänne. Mä yritän pitää tässä sellaisen modernin fiiliksen koko ajan. Eli ei käytetä hirveästi puujuttuja nyt tässä. Puuta on tullut käytetty ihan riittäviin. Eli vältetään sitä tässä. Noniin, nyt mulla on noin pöydät tossa. Ei anteeksi, siis istuimet. Nyt tehdään pöydät. Ja mä otan täältä vähän ton. Noin, laitetaan tähän näin tällainen. Oho. Tällaiset. Noin. Näyttää aika modernilta. Mä mietin, että laittaisiko tänne jotain kasveja, mutta ehkä ei kuitenkaan. Sitten mun täytyy laajentaa tästä. Mennään sisään. Se on kiva rakentaa ensin ja sit purkaa. Eiks vaan? Näin mä teen. Okei, nopeutetaan vähän tätä touhua. Ja katsotaan, jos mä haluan tänne vähän valosuutta, noin. Ja, eli nyt mä siis teen tänne keittiötä. Tässä nyt rakentuu siis keittiöosasto. Mä laitan tänne pari uunia ja sit mä laitan pari arkkuu tähän myöskin. Niistä löytyy varmaan herkullisia ruokia. Mä käytän näitä samoja värejä tässä koko ajan. Mä en muuta niitä. Pistetään tänne oikein kivat saarekkeet. Voispa omaskin kämpäs. No ei. Mä en nyt ehkä välttämättä tällaista haluis sinne. Voi olla aika huolestuttavaa, että jos haluaisi esikuvaksi SCPn tällaisen laitoksen, missä pidetään näitä olioita ja vankeja. Mutta joka tapauksessa. Tähän tulee siis keittiö. Tää alkaa olla kohta ready. Tosta vielä boksit tonne. Uunit sinne. Tässä vähän vänkseläsin näiden boksien kanssa. Nyt on hyvä. Nyt miellyttää silmää. Jes, tää on valmis. Kuulkaas. Mä oon tosi tyytyväinen tää. Okei, katsotaan sitten. Mä mietin sitä oranssia väriä vielä. Elikäs otetaan täältä. Katsotaan toi. Mä sanoin oranssia, mutta on kyllä keltainen. Tää on vähän mun mielestä tämmönen oranssin keltainen. Mut joka tapauksessa käytetään tätä keltaista väriä. Tällä siis tehdään tää alareuna. Siinä ihan virallisessakin on käytetty tällaista väriä, niin mä ajattelin, että tässä olisi nyt sentään jotain samankaltaista, niin käytetään tätä. Tän olisi tietysti voinut ihan alussa tehdä oikein, niin tää olisi ollut paljon helpompaa, mutta miksi tehdä helpoksi, kun voi tehdä vaikeaksi. Okei, hei, nyt laitetaan tänne kyltit. Mä laitan tänne, että cafeteria. Ja sit tohon laitetaan, että food court. Tää on siis ruokasali. Ihan hillitö. Mahtuu peräti varmaan niinku 4 ihmistä. Tai en mä tiedä, onks nää ihmisiä, ketä täällä on, mut joka tapauksessa. Siinä ne ois hohtaa uutuuttaan. Hei, tosta puuttuu vielä. Pistetään noin. Okei. Ja sitten mennään seuraavaan. Nimittäin mä alan purkaa tätä seuraavaa seinää. Mä sain tätä just rakennettu, mutta mä teen silti purkutoimenpiteet. Mä itse asiassa tiesin sen, että mä tuun purkaa sitä, mutta mä sain silti vähän paremman käsityksen. Hei, hetkinen, panas tohonkin keltaista.
Ja mä voisin käydä vähän kokeilemaan, miltä tuntuu syödä täällä. Paitsi ettei täällä keittiön puolella kyllä kai syödä, mutta mä oonkin staffi, mä oon henkilökuntaa. Mä voin syödä täällä. Täällä on ihania ruokia. Arvatkaa mitä täällä on. Mä voin demonstroida tän teille. Täällä on mätä lihaa. Okei. Mä nautin tästä joka hetkestä. Pistetään takas arkkuun. Mä maistoin vaan palase. Okei, mennään jatkamaan. Nimittäin, nyt mä mietin, että kumman seinän mä aloitan purkamaan. Mä otan tän. Aloitetaan tästä. Hei, mä laitan tähän näin Tuli mieleen tällainen, että mä voisin tehdä vähän tämmösiä pieniä yksityiskohtia, niin mä tein tähän tällaisen lasi, niin kuin oven suu aukon. Ja nyt sitten tämä. Mä tein tätä jo pikkuhiljaa eteenpäin. Mutta nyt sitten laitetaan tähän näin tärkeä asia, nimittäin tästä lähtee nyt sitten vankiolosuhteet. Eli tehdään tähän näin tämmönen umpinainen seinä. Ja sit mä mietin, että mitä mä käyttäisin. Pitäisikö mä laittaa tähän nää buttonit, napit. Ei, mä otan nää pois. Laitetaan mieluummin nää pleitit tänne. Toi on ehkä helpompi. Laitetaan tohonkin. Okei, nyt mä oon edistynyt tässä ja tässä on nyt ensimmäinen selli jollekin onnekkaalle. Ja itse asiassa mä tajusin, että nämä värit on vähän hassut. Mä muutan nää vielä. Tehdään tästä vähän synkempi. Ei kai näin nyt tarvi näin iloisia värejä olla. Enää sentään täällä huvikseen on. Kait. Mä en itse asiassa tiedä, mä en vitti vielä laittaa tänne nyt mitään asukkeja, koska syynä se, että mä en hirveästi haluaisi kuunnella sitä örinää, mikä niistä lähtee. Ja sitten muutenkin mä ajattelin, että on paras, kun täällä ei nyt vipeillä yhtään ketään. Vielä kun mä teen tätä. Tosin se voi olla, että ne kyllä häipyy muutenkin tässä näin. Näin, tää toimii hyvin. Ne voi häippästä tosi jo muutenkin, kun mä laitan ne sinne, niin ne ei varmasti jää sinne pysyvästi, mutta ainakaan mä en vielä laita mitään. Tästä tulee tämmönen kaksoisselli. Jotkut pääsee nauttimaan toistensa seurasta. Ei pääse toisistaan eroon. Näin, nyt mulla on nämä kaikki sellit valmiina. Ja sitten seuraava operaatio, mä avaan kaikki ovet. Mä laitan tänne noi sängyt. Mä oon niin onnekkaita, nää saa sängyt. Mä pistän valkoiset sängyt näille. Mä meinasin ensin laittaa punaiset, mut sit mä ajattelin, että turhan iloiset nekin. Okei, ne on siellä. Ja sitten, mä koristelen vielä nää reunat. Ja sit mun täytyy laittaa näihin noin numerot näihin selleihin. Mä numeroin nää. Tiedetään sit kenestä on kyse. Tosin jos tänne kyläläisiä laittaa, niin sä et varmaan tiedä kenestä on kyse, kun kaikki näyttää samalta, mutta anyways. Noin, ne on siinä. Ai niin, katto jäi tekemäti kokonaan tosta. Okei, laitetaan tää kuntoon. Tästä voisi muutenkin laittaa vähän valosamman. Elikkä tohon. Sitten täytetään toi. Okei. Aika kiva tuli. Vaikka itse sanonkin. Tuli tosi kiva, joo. Okei. Kaikki haluu tänne varmaan tulla. Selli ykkönen. Nyt mä nimeen nää. Mä pistän punaista väriin näihin näin. Niin näkyy hyvin sit noi tekstit tossa noin. Ei jää epäselväksi. Mä pankin lopuksi noi värit tohon noin. Jes. Nyt nää on kaikki laitettu nää sellin numerot. Eli tää on nyt valmis. Nyt mä katson mitä mä seuraavaksi. Mun pitäisi mennä tonne toiseen päätyyn, nimittäin mä alan sinne rakentaa. Aletaanpas tästä näin louhimaan. Mä joudun tämänkin rikkomaan. Elikkä okei, eli tuossa äskeisessä alueessa oli siis vankien alueet, niin tänne mä paan nyt SCP-alueen. Voi olla, että mä paan tänne vaan yhden olion. Mä varmaan ripottelen niitä tänne. Ja nyt mä tarviin tällaisen tinted glassin. Mä tein tänne tällaisen niin kuin... Tää on tämmönen hämärähuone tässä näin. Mä en tiedä millä nimellä tätä sanottaisi, mutta tällainen löytyy itse asiassa sieltä, SCP-tehtaasta, laitoksesta, millä nimellä sitä nyt sanoisi suomeksi. Mutta nyt mä tarviin valoa tänne näin. Pistetään tohon ja tohon kans. Ja vielä tonne yhteen reunaan tänne. Eli tohon. Joo, sieltä löytyy tällainen tosi hämärä huone.
periaatteessa siitä niinku näkyy läpi, mutta siitä ei näy läpi. Elikkä tällainen. Tää on tämmönen mysteerihuone, sovitaan silleen. Okei, nyt mä oon saanut tän käytävän osion valmiiksi. Mä tein tohon tommosen kyltin, missä lukee nytten SCP-173. Se löytyy täältä. Okei, mä laitan tännekin tätä keltaista terrakottaa tänne alareunaa. Nyt mä olin kaukaa jo viisas, mä käytin heti tätä keltaista tässä näin. Ja tähän tulee nytten, katsotaas noin. Mulla kävi itse asiassa tässä vähän pieniä accidentteja, kun mä tätä tein. Eikä niin vähäsikään, mut tulvi vesi tänne näin. Ja sit kävi niin, että mun loppui itse asiassa maa-alue. Mä joudun mennä täyttelee tonne maan pinnalle tätä näin, mutta mä ajattelin, että mä jätän teidät. Tai siis säästän teidät siltä. Ja nyt mennään tähän itse asiaan. Eli tässä on nyt se SCPn selli. Laitetaan tänne pieniä veriroiskeita. Kuuluu kuvaan. Tosi kivat piristysvärit. Noin. Okei, sit mulle jäi tänne tämmönen kiva hole. Tänne tulee tällainen valvontahuone. Ja täytetään noin. Tähän mä mietin, että vois tehdä pientä mekaniikkaa. Mä purkaankin tän. Käytetään täällä taas redstone-touhuja. Elikkä mä haluan tehdä tähän tämmöset automaattiset ovet. Elikkä nämä kontrolli-ihmiset, jotka valvoo tätä SCP-tä, niin ne saa sitten tuosta valvomosta käsin avattu noin ovet. Nyt mun täytyy ratkaista, miten mä saan tämän homman toimimaan. Mä yritän tehdä tästä nyt modernia. Tosta noin. Ja tosta se menis tohon. Tähän tulis tällainen niinku pöytä, mistä painaa nappi. Katsotaas tosta. Olisiko tossa? Mulla ei siis mitään käsitystä toimiiks tää. Mä joudun nyt testaa tätä. Mä tarviin tuolta tän. Noin. Eli redstone repeateri tonne noin. Väliin. Tässä pitää huolta siitä, että toi periaatteessa mikään osu tossa kiinni sillä lailla, että se estäis ton. Katsotaan, mä tarviin ton napin tosta. Mä käytin tuommoista mustaa villaa tossa, mut musta se vaan näytti hyvältä. No se ei toiminut. Yllätys, yllätys. Tää blokkas sen, mä tajusin. Okei, okay, one more try. Siihen uusi. Nyt kokeillaan. Jes. Nyt lähti, kuulkaas, pelittämään. Vitsi. Okei, katsotaan miten mä tän ratkaisen. Miksi mä pistän tän kiinni? Ei ihan loppuun saakka mietitty. Ei tukita seinää. Mä tarvii itse asiassa siihen lasia. Pistetään tohon ovi. Laitetaan toi. Oikein sujuva. Jes. Nyt sitten. Mä laitan tähän tummaa lasia. Mustaa. Ottakas, piti ensin laittaa toi. Noin. Okei, tässä olisi valvomo. Pistetään katto kuntoon. Taas yksinkertaisimmillaan nyt tämmönen. Mä olen iloinen tästä. Okei. Mitä tuli siis tehty? Tuli tehty tällainen käytävä, mistä pääsee tänne alas. Itse asiassa mä en olisi tehnyt tällaista ollenkaan porraskäytävää tähän näin, mutta mulla kävi tosiaan niin, että mulla loppui tää vuoren sisus, niin mulla oli pakko siirtyä alakertaan. Nyt laitetaan tänne vielä yksi kyltti, tai itse asiassa mun vaan kaksi tää. SCP-173. Noin, oranssilla. Toi näkyy hyvin. Eli se on nyt valmiina siinä. Hetkinen, tähänkin voisi muuten laittaa jonkun kyltin. Otetaan tosta. Laitetaan tänne näin, että control room. Tää on tosi virallinen. Noin. Mikähän nappi mut tähän jäi? Okei. Tää on se tärkein. Ei kantsi avaa silleen huvikseen tätä. Okei. Tää olisi nyt tässä tältä osin. Nyt mennään tuonne ylös. Jes,
mä tein tämmösen vihoviimeisen final esittelyn teille, ja mitä tuli tehty tällä erää. Eli tää ei siis tosiaankaan valmis, ja tää ulko-osa ei todellakaan. Siinä oli itse asiassa puuttu aika paljonkin kaikkia palikoita vielä, mutta palataan siihen myöhemmin, jos mä tätä jatkan jossain kohdassa. Nyt mä näytän vielä nopeasti, mitä kaikkea mä tänne tein siis. Tää on tällainen sightseeing. Eli täällä on nyt tää selliosasto. Tosta avataan, niin pääsee sisään. Tänne tuli pari sänkyä. Ne voi jakaa noin. Sitten mennään eteenpäin. Mennään tuonne kahvilaan. Ruokasali. Se on siis tässä. Näin. Ja täällä oli tää keittiö. Ehkä vähän pimehkö on vielä. Tänne voisi ehkä lisää vähän valaistusta ja muutenkin vähän niinku yksityiskohtia enemmän. Tossa oli toi hämärä huone. Ja täältä löytyy sitten tää SCP-173 huone. Control room. Mä voin tulla kontrolloimaan tätä nappia tänne näin. Se on tosi tärkeä tehtävä. Selvin just ja just. Pistin tää oven kiinni. Okei. Jep, mä keräsin itteni kassaan. Mä laitoin tänne nyt SCP-173. Elikkä se on toi. Se on ihan hirveen pelottava. Mä oon varmaan hengenvaaras. Se kattoo seinää. Ja siitä johtuen mä lähden nyt menemään täältä näin. Tänne tuli kuulutus. Mä täytyy häippästä tästä mun rakennuksesta. Mutta mä yritän pikaisesti palata tänne takaisin jatkamaan. Kiitos kun katsoit tän videon. Jos tykkäsit, jätä tykkäys ja tilaa kanavaa. Moikka!